Seuraavaksi saatte tutustua toiseen daamiin Vaasan yliopistosta. Nyt puhutaan nimittäin satelliiteista. Satelliitit ovat tärkeitä maailmanlaajuisessa viestinnässä, navigointijärjestelmissä, sään havainnoissa sekä ympäristön valvonnassa. Ja satelliitit tarjoavat myös erittäin arvokasta tietoa ympäristön muutoksista ja auttavat päätöksenteossa ja suunnittelussa. Ja Heidi Kuusniemi, tietotekniikan professori Vaasan yliopistosta, tietää paljon satelliiteista ja kohta tiedätte tekin. Ole hyvä, Heidi. Kiitos paljon. Ja hei vaan kaikille munkin puolesta. Mun nimi on tosiaan Heidi Kuusniemi. Saadaankohan me jotenkin näkyviin tämä? Heidi Kuusniemi, tietotekniikan professori Vaasan yliopistossa, jossa myös vedän meidän digital economy, eli digitaalitalouden tämmöistä tutkimusalustaa, ja sitten myös tätä meidän Merenkurkun avaruuskeskusta, eli Kvarken Space Centeriä, joka nyt on toiminnassa tuolla meidän yliopiston yhteydessä. Ja tässä esityksessä käyn läpi vähän satelliitteja ja niiden suurta merkitystä meidän nykyyhteiskunnassa ja ihan arkielämässäkin. Ja aloitetaan siitä, että mikä satelliitti on. No se on meidän maan tämmöinen keinotekoinen kiertolainen. Niin kuin kuu on meidän maapallon ihan luonnollinen kiertolainen, niin satelliitit on sitten niin kuin keinokuita. Ja niissä kaikissa on joku ydinrakenne, missä on ne mittalaitteet, mitä varten ne on lähetetty meidän maapalloa kiertämään. Ja sitten tietenkin ne tarvitsee energiaa, jotta ne laitteet toimii. Eli niissä on sitten aurinkopaneeleita. Ja satelliiteissa on myös pienet työntömoottorit, koska satelliitteja tarvii silloin tällöin liikutella vähän korkeammalle tai alemmalle siinä radalla, missä ne kiertää maapalloa. Ja näitä satelliitteja lähetetään avaruuteen kantoraketin kyydissä, ja raketti kuljettaa ne tietylle radalle, josta sitten nämä työntömoottorit auttaa sitten satelliittia siihen sinne lopulliselle radalle, jossa se sitten kiertää maapalloa. Ja sitten maapallon kiertämiseen satelliitit ei tarvi enää niitä työntömoottoreita, vaan tämä ihan sitten luonnollinen maanvetovoimakenttä huolehtii sitten siitä kiertämisestä. Tässä on ihan semmoinen perus satelliitin malli. Eli siinä täytyy aina olla se ydin, jossa on ne mittalaitteet, mitä varten se on lähetetty sinne avaruuteen, ja sitten ne aurinkopaneelit. Mutta tosi tärkeässä osassa on tietenkin myös radiotekniikka, eli antennit, joilla sitten se satelliitti juttelee maa-asemalle maapallolla ja välittää sitä mittalaitteiden keräämää tietoa sitten meille maapallolla, jotta sitten voidaan paremmin havainnoida meidän maapalloa ja tehdä sitten niistä mittalaitteiden tiedoista kaiken näköistä hyödyllistä palvelua, selvittämistä, analysointia. Ja sitten niitä työntömoottoreita, asentoantureita tarvitaan. Esimerkiksi varsinkin satelliiteissa, jossa on kameroita, jotka kuvaavat maapalloa, niin sen kameran osoittaminen kohti maapalloa on tärkeää, ja sen takia tarvitaan asentoantureita sitten sen satelliitin asemoimiseksi oikein. Ja tietenkin tarvitaan akkuja ja sitten tietokone, joka kaikkea tätä pyörittää. Tässä on tämmöinen kuva, jonka lainasin tuolta Tekniikka- ja taloudesta vuosi sitten. Tekniikka- ja taloudessa oli mun mielestä upea artikkeli satelliitti taivaasta. Ja mehän puhutaan, meitä kiinnostaa tähtitaivas, mutta tänä päivänä satelliitteja on niin paljon, että voidaan puhua satelliitti taivaasta. Meillä on monella eri kiertoradalla nykyään tuhansia satelliitteja. Korkeimmalla kiertoradalla, niin sanottu geostationäärinen kiertorata, noin 36 000 kilometrissä, siellä on aika paljon tietoliikennesatelliitteja, televisiosatelliitteja esimerkiksi. Sitten kun mennään vähän lähemmäksi maapalloa, noin 24 000 kilometrin korkeudessa, siellä sitten on meidän navigointisatelliitit, joita käytetään, meidän kännykät käyttää niitä signaaleita, autonavigaattorit, niin ne on tässä keskiradalla, meoradalla. Mutta nyt yhä enemmän satelliitteja on ihan meidän maapallon lähellä, matalalla kiertoradalla, eli LEO-radalla. Siellä on suuri määrä kaupallisia internetsatelliitteja, erilaisia palveluntarjoajia ja myös sitten kuvantamissatelliitteja, ihan kamerakuvaa, hyperspektrikuvaa, tutkakuvaa, jotka sitten havainnoi maapalloa. Ja ihan viime vuosina, noin 10 viime vuoden aikana, on
näitä satelliitteja hurja määrä enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja se syy on siihen, että tekniikka on kehittynyt ja myös kantoraketit ovat kehittynyt hurjasti. Niitä voidaan käyttää uudelleen. Ja satelliitit, niitä on standardoitu. Niitä voidaan paketoida yhä pienempään. Niitä kerralla saadaan enemmän sinne kiertoradalle. Ja tosiaan, kun hinta on laskenut, niitä saa enemmän sinne palvelemaan sitten maapalloa. Tosi tärkeä tällä hetkellä tässä koko avaruustaloudessa on kestävyys. Kun siellä on yhä enemmän näitä mittalaitteita, satelliitteja, jotka maapalloa kiertää, niin on tärkeää, että ne ei törmää toisiinsa. Ja sitten, että ne ei jätä jälkeen, saa avaruusromua sen jälkeen, kun ne on toteuttanut sen tehtävänsä. No mitä nämä eri satelliitit tekee? Aika usein nämä satelliitit jaetaan kolmeen eri luokkaan. On paikannussatelliitit, on kaukokartoitussatelliitit ja tietoliikennesatelliitit. Ja jos aloitetaan näistä paikannussatelliiteista, jotka oli siinä keskikiertoradalla, ne on oikeastaan semmoisia, jotka arkielämässä näkyy meille ihmisille kaikista eniten. Me kaikki tarvitaan reittitietoa, miten me mennään paikasta A paikkaan B. Ja me kaikki tarvitaan, vaikka ehkä sitä ajatteliskaan, me tarvitaan tarkkaa aikaa. Kaikki aikaleimallinen liikenne, joka meillä on, vaikka pankkitoiminnot, sähköverkko, kaikki nämä tämmöiset, jossa jotakin dataa siirretään, siinä tarvitaan aikaleimaa ja se tulee noista paikannussatelliiteista. Meillä on ensimmäisenä tämmöisenä globaalina järjestelmänä ollut maailmassa amerikkalainen GPS, mutta nyt on muitakin, ja erityisesti meille tärkeää on eurooppalainen Galileo. Ja katsotaan siitä ihan pieni pätkä videota, niin pääsette vähän niiden sovellusten maailmaan. Satelliittipaikannus on olennainen osa arkeamme ja tärkeä esimerkiksi maanviljelyn, tieteen, tarkan ajanlaskun ja pelastuspalvelujen kannalta. Sitä käytetään puhelimissa, autoissa, lentokoneissa, junissa, laivoissa ja tuhansissa muissa sovelluksissa. Aluksi käytössä oli amerikkalainen järjestelmä GPS, eli maailmanlaajuinen paikannusjärjestelmä. Pari vuotta myöhemmin esiteltiin venäläinen GLONASS-järjestelmä. Euroopan satelliittinavigointijärjestelmän Galileon ensimmäiset palvelut tulivat käyttöön vuonna 2016. Mikä Galileo on ja miten se eroaa muista järjestelmistä? Galileo on eurooppalainen edistyksellinen järjestelmä, joka tarjoaa erittäin tarkan paikannus- ja ajanmäärityspalvelun. Ja stopataan tämä video tähän. Eli tosiaan meidän eurooppalaisille, meidän oma Galileo-paikannusjärjestelmä on yksi tärkeimmistä, joka tarjoaa tosiaan paikkaa ja tarkkaa aikaa hyvin monenlaisiin sovelluksiin. Sitten siirrytään tuohon toiseen satelliittikategoriaan, eli kaukokartoitukseen. Ja siellä nyt tietenkin ihan suurimpana ja meidän ehkä arkielämää eniten koskettavana on sääsatelliitit. Eli satelliittikaukokartoitussatelliitteja on kaikki sellaiset satelliitit, jotka havainnoivat meidän ilmakehää, meidän maaperää, metsiä, vesistöjä, jokia, meriä. Eli kaikki nämä tämmöiset kartoittavat, kuvantavat satelliitit kuuluu tähän kategoriaan. Ja meille eurooppalaisille yksi tärkeimmistä tämmöistä satelliittikaukokartoitusjärjestelmistä on Copernicus. Eli ihan EU:n oma järjestelmä, niin sanotusti silmät Euroopan yllä. Ja ne kuvantavat koko aika meidän maapalloa ja tarjoaa sitten tietoa erilaisille sovelluksille, yrityksille, luonnonvarakeskuksille, maatalousvirastolle, erilaisille tämmöisille maa-, metsä- ja ilmasto-organisaatioille tietoa ihan avoimesti meidän maapallosta ja meidän ilmakehästä. Ja tässä on video siitä, kuinka tämä eurooppalainen Copernicus-järjestelmä, kuinka se kuvantaa meidän maapalloa ihan jatkuvasti. Tässä on vain yksi satelliitti näkyvissä, kuinka se kiertää. Ja nämä satelliittikaukokartoitussatelliitit ovat hyvin lähellä meidän maapintaa, noin 500-1000 kilometrin korkeudessa. Ja se viipaloiden kuvaa meidän maapalloa kiertäen sitä
samalla. Ja nämä Kopernikuksen Sentinel-kuvantamissatelliitit kuvaa ihan joka maapallon kolkan 5 päivässä. Ja sitten mitä enemmän näitä satelliitteja on, sitä useammin me saadaan sitä tarkkaa kuvatietoa jostain tietystä paikasta. Ja sitten tämä kolmas satelliittikategoria on tietoliikenne. Kaikki dataviestintä, internet, televisiolähetykset, eli kaikki viestiliikenne satelliittien kautta. Ehkä nyt semmoinen kaikista eniten mediassa ollut on tietenkin nämä Starlink-internet-satelliitit. Tulee kovaa vauhtia kaupallisia toimijoita, hyvin lähelle maapalloa lähettävät näitä internet-satelliitteja, tarjoavat sitten joka kolkkaa maapalloa internettiä sinnekin, jossa ei ole maanpäällisiä verkkoja. Yksi ehkä semmoinen hiukan vanhempi tämmöinen satelliittipuhelinjärjestelmä on ollut Iridium, se voi olla ehkä jollekin tuttu, joka on tarjonnut sitten satelliittipuhelinpalveluita ja muuta viestintäpalvelua siellä, missä ei sitten niitä maanpäällisiä verkkoja ole. Eli tiivistettynä satelliitteja käytetään hyvin monenlaisesti, riippuen oli se sitten paikannusta, aikaa, kuvia tai sitten sitä tietoliikennettä ja tiedonsiirtoa. Suurin tämmöinen sovellusalue ja ihan arkipäivän alue, missä satelliitit on ihan kriittisessä roolissa, on liikenne. Maaliikenne, meriliikenne, ilmailu, ne ei toimi ilman näitä satelliittitietoja. Ja monet myös sitten tämmöiset paikkaperusteiset palvelut, ihan meidän arkipäivän palvelut matkapuhelimilla, ne on paikkasidonnaisia ja siinäkin sitten satelliitteja tarvitaan. Niin kuin sanottu, viestintä, siinä on suuressa roolissa satelliitissa ympäristön tarkkailu, ilmaston, sään tarkkailu ja sitten myös ihan kaupunkisuunnittelu, maatalous, vaikka ja mitä. Eli noin summattuna arjessa viestintä, sijainti, sään ennustaminen, ympäristön valvonta, maan mittaus, kaikki tarkat kartat. Ja sitten myös tiedustelupuolus- ja valvontasovelluksissa satelliitit ovat keskeisiä. Meillä on myös Vaasan yliopistossa nyt tämmöinen satelliitteihin, satelliittitietoon ja sen tiedon hyödyntämiseen keskittyvä keskus. Eli meidän yhteydessä toimii Merenkurkun avaruuskeskus, eli Kvarken Space Center, joka on perustettu tämmöisessä EU-Interreg-hankkeessa. Ja nyt se toimii tuolla meidän yhteydessä erityisesti pohjoismaisen yhteistyön kehittämiseen ja sen kasvattamiseen. Ja me edistetään näitä satelliittiteknologioita ja sen tiedon hyödyntämistä eri organisaatioille, yrityksille, miten ne voi käyttää liiketoiminnassa näitä monesti hyvin ihan avoimia tietoja ja myös kansalaisille asti. Ja meidän yhteydessä toimii nyt tästä syksystä alkaen Euroopan avaruusjärjestön yrityskiihdyttämö, eli meillä on nyt työkalu rahoittaa sitten startup-yrityksiä ja yrittäjiä, jotka haluaa ruveta käyttämään satelliittidataa, eli tuommoinen ESABIC, Euroopan avaruusjärjestön yrityskiihdyttämö Business Incubation Center. Ja Merenkurkun avaruuskeskuksella meillä on myös ihan oma satelliitti, Kvarkensat-niminen, eli Merenkurkun oma satelliitti, joka on tällä hetkellä meidän partnereiden luona Luulajan teknisellä yliopistolla nyt testausvaiheessa. Se on jo rakennettu, eli tässä näette, miltä siellä sisällä näyttää. Se on tämmöinen kuutiosatelliitti, standardoituun muotoon tehty, vähän suurempi kuin maitopurkki, noin 2 kiloa painoltaan. Ja siinä meillä on sekä satelliittipaikannus, mittalaitteita, meillä on sitten kamera, hyperspektrikamera, jolla me pystytään tehdä sitä kuvantamista. Ja sitten meillä on tietenkin siellä myös niitä asentosensoreita, ja me kokeillaan tässä semmoista uutta propulsiojärjestelmää, jolla sitten pystytään liikuttamaan satelliitteja, piensatelliitteja uudella lailla. Ja sitten on myös tämmöinen AIS, eli meriliikenteen radio tuossa kyydissä mukana. Ja tietenkin tietokone, joka kaikkia pyörittää, ja radioantennit ja aurinkopaneelit sitten siihen päälle. Ja tätä dataa me tullaan sitten jakamaan ihan avoimesti tuolta Merenkurkun avaruuskeskuksen servereiltä niin yrityksille, mutta myös tutkijoille, tieteilijöille ja kansalaisillekin. Tässä oli kokonaisuus satelliitit arkielämässä. Kiitos paljon.
Kiitoksia Heidi, ja meillä on jälleen kerran vähän aikaa kysymyksille, eli nyt jos satelliiteista tulee kysymyksiä tai niiden tutkimisesta, niin Heidi on oikea nainen vastaamaan niihin. Löytyykö sieltä yleisöstä jotain, joka askarruttaa? Löytyykö sieltä jotain kysymyksiä? Minulla olisi yksi. Nythän turvallisuus on tosi isosti esillä monella alalla, ja se turvallisuus koskee varmasti myös kovasti satelliitteja. Kyllä, varsinkin tässä satelliittipaikannuksen yhteydessä ihan kansalaisiakin koskee sen sijaintitiedon yksityisyys. Nämä satelliittinavigointisignaalit sinänsä, ne ei seuraa ihmistä, mutta se sijainti, jonka niiden avulla sit niissä laitteissa selvitetään, niin mihin se lähetetään, eli mikä se on se käyttöjärjestelmä, niin siinä on se yksityisyyden suoja sijaintitiedon lähettämisessä aika kriittisessä roolissa, ja se mietityttää monissa sovelluksissa, että mihin se sijaintitieto menee. Ja toinen turvallisuusaspekti, jos ajattelee näitä kuvantamissatelliitteja, niin ehkä niin päin, että niiden avulla saadaan sitten erilaisia asioita valvottua, ja ehkä se niin kuin helpottaa sitä tilannetietoisuuskuvaa ja johtaa sitten ehkä parempaan turvallisuuteen. No, yksityisyyshän määritellään eri lailla eri maissa. On maita, jossa se on ikään kuin osa pakettia ja hyväksytään, ja sitten toisia maita, jossa kiinnitetään siihen tosi paljon huomiota. Mutta mennään siitä mun viimeiseen kysymykseen, joka liittyy väitteeseen. Jostain muista lukeneeni, että se, joka hallitsee satelliitteja, hallitsee maailmaa. Onko tässä väitteessä perää? Kyllä se vähän siltä nyt vaikuttaa, että tämä avaruus on iso osa meidän yhteiskunnan toimivuutta tänä päivänä, että kyllä ne infrastruktuurit siellä on tärkeässä roolissa, ja sen takia Eurooppakin investoi kovasti satelliittipaikannukseen ja kuvantamiseen ja myös sitten tietoliikenteeseen. Kiitoksia Heidi Kuusniemi, Vaasan yliopisto, ja Heidi tulee takaisin vielä, kun me päätämme tämän koko session tänään tuollaiseen leikkimieliseen kilpailuun.